Elikkä morjesta vaan, se on Suomi-pelaaja täällä ja nyt me pelataan Five Nights at Freddy's 4. Ja tää on toinen osa. Mä en oo vieläkään päässyt tätä kakkosta läpi. Joten no, aloitetaan kumminkin tää uudestaan. On ihan kitarafiiliksellä. Ja niin joku tässä liikkuu. Ui, se oli heti siitä. Aivan salainen, mä koittaa bombia. Ui, se liikkuu joku. Ja varmalla liikkuu joku. Terve. Terve! Okei, siellä pitää olla. Tää on kiva. Terve. Vähän siellä ketään. Se ikkulassa. Mitä? Siellä näkyi äsken joku. Ei se enää ollut siellä. Äsken oli. Tää koko aika kattoo, että mä pelkään. No niin, nyt mä kuolen. Syy. Mä oon kuollut! Nyt mä kuolen. Mä oon kuollut. Mä en halukaan tätä. Se on nyt pikkujääkälyt, mä pelkään. 2 aamulla. Ui! Ai. Lunta. En halua kuolla. Sika. Tää pelleile mun kanssa. Mä tuun kuoleen kumminkin jossain vaiheessa tätä yötä. Niin. Mä oon hyvin iloinen, jos mä pääsen 3. yöhön. Nyt saakin mene sinne, mä en halua kuolla Foxille. Foxille on allistuvaa kuolla. Liian helppo. Hui saakeli. Hei saakeli, mä säikähdin. Ihan oikeesti. Hui. Hui. Kauheen kylmät väreet. Anteeksi tosta kiljahduksesta. Mä säikähdin liikaa. Bonnie eikä vaan hönkäsen sillä. Ja sitten mä kiljahdan. Säikähdin ihan oikeesti kunnolla. En ikinä säikähtänyt noin pahasti. Ja anteeksi taas, jos vähän rapisee tää mikki, koska se on tuossa mun ihan peukalo, ei peukalo, mutta ihan sormen vieressä. Se on niin pöötösormi.
Oi kotas. Bonnie! You mother... Tää on turhaa, mä käyn täällä hyvin. Se NULKKU tappoi mut taas. What the fuck? Eli varsinkin mitä tavaroita tietysti ja leikkiä. Vai mitenkä se sanotaan? Ei se enää siinä oo. Freddy on tommonen. Lukkukas. Ei oo enää. No, kun se on tuo sängyn alla, ainakin niin mun kaveri on kertonut, niin mä en muista menikö niin, mutta se pistää noita pikkufredejä aina tuolta sängyn alta. Sika! Sekin sika. Ne leikit täällä niin kovaa. Ja ensi videossa mä näytän, tässä ainakin Freddy-videossa, niin mä näytän miten saa Foxin. Tai ei kun mähän näytin sen jo siinä toisessa. Sitten jos mä pääsen nyt 3. yöhön, niin se on sitten sillä selvä. Niin mä voin näyttää millä saa se sikan kädessä olevan pommi. Ja mä voin näyttää kanssa, että millä saa ton Bonnien ja Freddyn. Tänne tulee omissa jaksoissaan. Koska mä en viittin näyttää kaikkea samassa videossa. Mä en välttämättä tee tästä 4 kauhean paljon videoita, koska mä en pääse tässä ikinä muuten kuin 2 yöhön. Ehkä jos mulla on tosi paljon tuuria, niin sitä mä voin päästä 3 yöhön. Ja yleensä mä pääsen. Mä näin semmoisen pikkuipanan. Mä oon säikähtänyt. Mutta kun ihan vähän. Ihan vähän. Mä en säikähtänyt paljon. Mutta mä en viittis säikäyttää itteeni kuoliaaksi, joten Suomi pelaaja täällä ja moikka moi!